Moi, mä oon Anssi ja mä opiskelen kemiantekniikkaa ja tietotekniikkaa Lappeenrannan teknisellä yliopistolla. Kiinnostuksen kohteena on olla Linux, RuneScape, IRC, ACE Galleria, tekstipohjainen ihan sitten Star Trekkiä. Tulee seurattua, paljon tullut katsottua ja kehitin tämmöisen tekniikan, millä saa batterista sokerin pois. Eli teen itselleni välillä sokeritonta batteria, joka on erityinen suosikki. Tässä esittelen nyt, miten sama kotikonstein onnistuu. No niin, ensimmäisenä sokerin kidetasapainottaminen. Sokeria pitää lisätä ennen kuin sitä voi poistaa. Avataan tästä nyt tää batteritölkki. Siitä ensimmäinen, toinen sokeripala. Tämä tässä ei ole sitä miltä näyttää, vaan tämä on glykogeenimittari. Missä vaiheessa menee? 27. Näyttää oikein hyvältä. Niin, nyt päästy toiseen vaiheeseen, eli elektrolyysiin. Elektrolyysissä saadaan sähkövirran avulla aikaan pakotettu hapetuspelkistysreaktio. Laitetaan tölkki tuohon johdealustalle ja plusnapa tänne tölkin yläreunaan. Siellä onkin plusmerkki tölkissä ja valmiina. Eli otetaan tuolta PC-virtalähteestä liite sinne piuhat, niin sieltä virtaa tähän. No niin, ja sitten lopuksi varsinainen erotusoperaatio. Eli tähän voidaan periaatteessa käyttää suodattamista, tislaamista, dekantointia, sentrifugointia, sublimointia, kromatografisia menetelmiä. Ensin sentrifugoidaan ja sitten vielä suodatetaan. Käytävän sentrifugin saa esimerkiksi prosessorin tuulettimesta. Itselleni sattuu olla tämmönen Salmanin tuuletin. Kiinnittänyt sen tonne emolevylle lisätuulettimen paikkaan, sieltä ottaa virtaa. Batteritölkki laitetaan tässä radiaaliseen asentoon ja laitetaan tämä päälle. Ja tehoja löytyy sen verran, että alkaa pöytä ja lamppukin heilumaan siinä mukana. Nyt on sokerit pohjalla. Sokerit on juomaan valmista nautittavaksi. No niin, ylijääneet sokerit on täysin käyttökelpoista tavaraa. Helposti ne saa suodatettua vaikka vaahtoleivän läpi. Tosta neste suodattuu hieman, niin huomaa, että siellä on täysin kiderakennetta sokeria. Tai maistaakin tosta. Makea.